Tervetuloa totuuden etsijöiden kuvittiin. Tänään meillä on Miki Sileoni ja hän puhuu aiheesta sananvapaudesta ja haavistokeitistä. Ole hyvä, Miki. Joo, kiitos. Ja omasta puolesta myös niin hyvää iltaa ja tervetuloa kaikki mukaan. Mulla olisi tässä pari aihetta, mitä mä ajattelin käydä läpi tänään. Ja ensimmäinen olisi sananvapaus Suomessa vuonna 2020. Ja toinen aihe on sitten Pekka Haavisto, Haavistogate niin sanotusti, mitä on viime aikana Haaviston poliittisella uralla tapahtunut, ja käydään vähän sitä läpi alusta lähtien oikeastaan Haaviston toimia. Mulla oli alun perin tarkoitus puhua vähän toisesta asiasta, eli mulla oli tarkoitus puhua Muhammedista, ja se on erittäin tärkeä asia kuitenkin mun mielestä tällä hetkellä, koska islam on sellainen uskonto, joka leviää aivan suunnattomalla volyymilla tällä hetkellä ympäri maailmaa, Eurooppaa ja Suomea myös. Ja olisi hyvin tärkeää mun mielestä tietää, mikä tämä henkilö oli, joka perusti tällaisen uskonnon tai oikeastaan poliittisen ideologian samalla, ei pelkästään uskontoa. On hyvin tärkeää ymmärtää, mitä meillä on vastassa tulevaisuudessa, ne ongelmat ja vaikeudet ja minkälaisia ihmisiä muslimit monesti ovat ja heidän tapansa ajatella, minkälaista se on, ja heidän tapansa toimia. Ja tämä on sen takia hyvin tärkeä asia, koska tosissaankin Suomessa on tällä hetkellä arviolta jo lähestulkoon 200 000 islamin uskosta. Ja se on kasvanut hyvin nopeasti joka vuosi heidän määrä. Se kasvaa pelkästään maahanmuuton seurauksena. Jos ajatellaan, että esimerkiksi 2006 arviolta 40 000 muslimia asui Suomessa, ja tällä hetkellä se on jo 200 000 noin suurin piirtein. Eli nämä kaikki ennustukset, vähemmätkin, matalatkin arviot ovat näissä ennustuksissa menneet aika lailla pieleen. Ja Pew Research arvioi vuonna 2016, että muslimien määrä Suomessa olisi vuonna 2050 noin 220 000. Ja kun se on aika lähellä jo sitä nyt vuonna 2020, niin silloin mennään korkean arvion mukaan. Eli he ovat arvioineet, että Suomessa olisi 990 000 muslimia vuonna 2050, eli noin 30 vuoden päästä. Ja se on noin viidesosa suomalaisista, jota kuinkin. Euroopassa arviot sitten heittelee myös aika lailla, että on tätä matalaa arviota ja korkeaa arviota, mutta näillä näkymin niin Euroopassakin arvioidaan, että 30 vuoden päästä niin muslimeja olisi 17%. Sekin on aika korkea luku. Todennäköisesti sekin vielä niin kuin ylittyy 30 vuoden päästä. Ja meillä on kaikennäköisiä haasteita tulevaisuudessa edessä, ja hyvin tärkeää olisi nimenomaan tätä asiaa lähestyä Muhammedin kautta. Koska meidän pitäisi tietää kolme perusasiaa islamista. Se on Korania. Koranista meidän pitäisi tietää jotain perusasioita. Ja Lähi-idän kulttuurista pitäisi tietää jotain, ja nimenomaan Muhammedin elämästä, jotta me ymmärretään, mitä meillä on vastassa. Ja jos käydään läpi tämä Muhammedin elämä jollain tapaa ja ihmisiä niin kuin, ihmisille kerrotaan tämän henkilön elämästä, me ymmärretään paremmin, mitä meillä on vastassa. Ja tässä oikeastaan tässä kohdin jo hoituu se kaksi asiaa, eli Korani ja Muhammedin elämä. Lähi-idän maissahan tämä Muhammedin elämä, eli perimätieto on vielä tärkeimmässä arvossa kuin Korani. Suurin osa näistä ihmisistä ei edes osaa lukea Korania, koska se on arabian kielellä. Ja tässä kohdin saataisiin on niin sanotusti kaksi asiaa hoidettua. Mutta se, minkä takia mä sitten loppujen lopuksi luovuin tästä ideasta, oli se, että mä rupesin miettimään, että ensinnäkään mä en halua teidän kanavaa nurin, koska tällä hetkellä Suomessa sä saat puhua islamista ja islamin uskosta ja muslimeista ainoastaan positiivisessa mielessä. Jos sä puhut edes neutraalisti, niin sekin voidaan kääntää negatiiviseksi asiaksi. Ja itse asiassa ei tarvitse monta kertaa muuta tehdäkään, kun mainitsee tämän asian islamin ja muslimit ja Muhammedin. Ja hyvin monella taholla menee kanavan uurin silloin, mutta mä nyt en usko, että teillä kuitenkaan ihan näistä asioista menee uurin, koska mä en nyt juurikaan ole puhunut tästä asiasta paljon muuta kuin maininnut nämä nimet. Rupesin miettimään, kuinka älytön se tilanne on kuitenkin tällä hetkellä, että sä et saa sanoa edes neutraalisti asioista mitään. Ja sen takia mä otin ensimmäiseksi aiheeksi tämän sananvapauden Suomessa.
voisin sanoa lähtee ihan tuosta sananvapauden tilasta Suomessa. Sitä kannalta katsottuna, että hyvin moni ihminen nykyään on sitä mieltä, että meidän sananvapaus on kaventunut ja sitä ollaan viety pois. Mutta jos te ihan oikeasti menette katsomaan Suomen perustuslakia, sitä sananvapautta ei meillä ole oikeasti koskaan ollutkaan. Ja tämä oikeastaan koskee ei pelkästään Suomea, vaan pääosin Euroopan maita. Ja se sananvapauslaki tarkoittaa sitä Suomen perustuslaissa, että sä saat kertoa omia mielipiteitä ilman, että niitä ennalta sensuroidaan ja kielletään. Mutta jos te mietitte sitä että ei tällainen ole oikeasti sananvapautta, jos sulle annetaan tuomio siitä, että sä oot kertonut omia mielipiteitäsi. Maailmassa on tällä hetkellä ehkä yksi ainoa maa, jossa on todellinen sananvapaus, ja se on USA. Se johtuu siitä, että USA on niin vahva perustuslaki, ja sitä kunnioitetaan vielä tällä hetkellä USA niin paljon, että se mahdollistaa sen, että ihmiset pystyvät ja saavat sanoa asioita, mielipiteitä, ilman että he joutuvat sitä rikosoikeudellisesta vastuusta. Tätähän meillä Suomessa eikä Euroopassa ole koskaan ollut. Silloin kun Suomi itsenäistyi, niin tämä tapahtui oikeastaan siis kaikissa Euroopan maissa, kun maat itsenäistyi ja Suomi itsenäistyi, niin ei tämä eliitti halunnut antaa tavalliselle kansalle oikea sananvapautta. Ja nythän tämä asia on hyvin paljon muuttunut viime vuosina, kun on tullut sosiaalinen media. Eli tavalliset ihmiset saavat sitä omaa viestiään hyvin paljon laajemmalle, mitä koskaan aikaisemmin on ollut mahdollista. Silloin kun valtio on perustettu, Suomi on perustettu yli 100 vuotta sitten, niin ei sillä ollut mitään väliä, joku talonpoika jossain peltotöissä kirosi jotain päättäjiä tai presidenttiä tai jotain muuta vastaavaa nimismiestä, kun ei sitä kuulu kukaan. Tai kiroili jossain metsätöissä tai näin edespäin, niin sillä ei ollut mitään merkitystä. Ja tämä on näennäinen vapaus, mikä meille on annettu aikanaan, ja se on perustuslakikirja. Nyt, kun ollaan sitten täysin erilaisessa tilanteessa, eli sosiaalinen media saattaa antaa yksittäiselle ihmiselle ison kasan näkyvyyttä, kun se tuo esille niitä mielipiteitä, niin tätähän sitten eliitti ei pysty kestämään, vaan se pyrkii hiljentämään tavallisen kansan, ja valitettavasti sillä on mahdollisuus siihen juuri sen takia, että perustuslaissa ei ole sitä mahdollisuutta, sitä keinoa, millä estetään virkavallan rajoittamasta meidän sananvapauttamme. Eli Yhdysvaltain perustuslaki 1.14. pykälä määrittelee sananvapauden oikeudeksi esittää informaatiota, ideoita ja mielipiteitä vapaasti ilman virkavallan sisällöllisiä rajoitteita, joka tarkoittaa sitä, että sä et voi saada tuomiota siitä, jos sä sanot, että XX-porukka haisee pahalta. Se on aivan absurdi asia USA:ssa, että tällaisesta asiasta voisi saada tuomio. Joten hyvin moni ihminen vetoaa aina siihen, että meillä on sananvapaus. Mutta nämä fraasit tulee aika pitkälle siis nimenomaan jostain amerikkalaisista elokuvista ja TV-sarjoista. Ei meillä Suomessa koskaan ollut vaan sananvapautta. Tuo on todellisesti sananvapautta, koska eliitti ei ole sitä koskaan meille halunnut antaa. Nyt sitten tietenkin, miten tässä on viime aikoina toimittu, niin sitä sananvapautta yritetään sitten vielä tämän kaiken lisäksi saada vielä enemmän kovempaan kuriin. Eli yritetään, on tullut tällainen maalittaminen, jota nyt yritetään sitten saada rikoslakiin, joka on itse asiassa kanssa todella absurdi asia. Sillä halutaan entistä enemmän tiukentaa sitä sananvapauden kaventamista sillä, että ensin tehdään jotain päätöksiä, asioita, ja jos ihmiset kritisoivat näitä asioita, niin sen jälkeen sanotaan tätä maalittamista ja viedään se viimeinenkin mahdollisuus edes päätöksistä ja asioista valittamisessa. Se on nähty esimerkiksi tässä valtakunnan syyttäjän tapauksessa, joka hyvin todennäköisesti hän itse jopa provosoi näillä niin sanotuilla näillä kiihottamiskansanryhmää vastaan syytteillä, jotta saisi ihmiset sitten mahdollisimman vihaseksi häntä kohtaan, jolloin hän sitten taas voi esittää, että katsokaa näin, tässä minua maalitetaan. Hän on itse asiassa toiminut tällä tavalla. Hän on väittänyt, että häntä maalitetaan tällä hetkellä, kun hän on nostanut syytteen Päivi Räsästä vastaan. Ja tätä samaa toimintaa mun mielestä tällä hetkellä poliisikin tekee. Eli poliisi on lähtenyt hyvin
tiukasti toimimaan ihan viimeisen puolen vuoden aikana tällaisessa tapauksessa, että on levitetty jo poliisin kuvaa tai jostain poliisista jotain asiaa. Esimerkiksi vaihtoehtomediat ovat tehneet jostain poliisista juttuja rivipoliiseista. Ei välttämättä millään tapaa niin kuin, riananeet tai loukaneet tämän ihmisen kunniaa. He ovat vain julkaissut kuvan tästä henkilöstä. Ja mitä tämä henkilö on missäkin tapauksessa tehnyt. Esimerkiksi nyt puhutaan näistä Black Lives Matter-poliiseista, jotka olivat tässä mielenosoituksessa näiden kylttien kanssa. Kaikki tällaisia asioita nyt synnätään todella tarkkaan poliisin toimesta, ja se on todennäköisesti myös mukana tässä maalittamisen kriminalisoinnissa. Eli nyt pyritään sitten tekemään rikosilmoituksia näistä runsaan määrin, jotta sitten taas voidaan näyttää päättäjille, että katsokaa näin paljon poliisi on joutunut sitten taas maalitetuksi. Eli kyllähän tämä laki nyt sitten pitää viedä läpi. Eli mä toivoisin, että hyvin moni ihminen nyt vähän käytäisi harkintaa, että miten jakaa näistä poliiseista ja olevia juttuja. Nimittäin tätä todennäköisesti hyvin pitkälle pyritään nyt sitten käyttämään hyväksi tämän sananvapauslain kiristämisessä jälleen. Moni meistä varmaan tietää, että mihin tämä niin sanottu vihapuhelaki perustuu. Eli sehän oli Neuvostoliiton keksintö. Eli Neuvostoliiton aikanaan halusi kieltää tai tuoda tällaisen termin kuin vihapuhe, ja he pyrkivät sitä ihan oikeasti niin kuin YK:n kauttakin myös saamaan läpi, että muutkin valtiot alkaisivat käyttämään tällaista lainoikeudellista termiä kuin vihapuhe ja kieltä joku tietynlainen puhe. Siellä ei haluttu, että sallitaan kommunistisen puolueen kritisointi, ja silloin, muistaakseni se oli 60-luvulla, niin länsimaat vastustivat tätä, sanoivat, että kyllähän niin kuin ihmisellä on sanan vapaus, ja ihmisten pitää saada vapaasti kertoa omia mielipiteitä. Ja nyt se asia on sitten mennyt ihan päälaelleen, eli nyt sitten todella sitten tällä hetkellä halutaan kieltää kaikenlainen puhe. Ja mä luulisin, että aika monella ihmisellä ei ole mitään sitä vastaan, että jos laki olisi tasa-arvoinen kaikkia kohtaan. Mutta kun se ei ole tällä hetkellä sitä. On vain tietty ryhmä ihmisiä, jotka voivat sanoa tiettyjä asioita, ja toiset eivät voi sanoa mitään, josta he saavat hyvin helposti rikostuomion näistä asioista. Ja itse asiassa, jos ajatellaan ihan oikeasti niin kuin perustuslakia, niin tällaisesta niin sanottu kiihottaminen kansanryhmää vastaan, niin se on räikeästi perustuslain vastainen. Sen vuoksi, että lain edessä jokainen ihminen on yksilö, ja kukaan meistä ei edusta mitään ryhmää. Ja kun sitten kantaväestön kuuluva ihminen joutuu siihen tuomarin eteen siellä oikeudessa, hänen ei pitäisi edustaa mitään väestön osaa, vaan itseään siellä. Mutta näinhän ei tapahdu näissä tuomioissa. Tämä kiihottaminen kansanryhmää vastaan niin on hyvin poikkeuksellinen rikos siinäkin mielessä, että mun tietääkseni joka ainut kerta, kun tämä on viety syytteeseen asti, niin jokainen ihminen on viimeistään sitten korkeammassa oikeusasteessa tuomittu tästä rikoksesta. Ja näitä syytteitä tai tuomioita on vuosittain muutamia kymmeniä, eli se ei ole kuitenkaan ihan marginaali rikos, niin kuin esimerkiksi joku Jumalan pilkka, jota ehkä on ollut pari kertaa koko Suomen historiassa oikeudessa, niin sitä ei voi verrata samaan asiaan. Nämä menee joka ainut kerta läpi, ja tällä hetkellähän Helsingissä toimii poliisilla tällainen vihapuheyksikkö, joka nimenomaan kyttää ainoastaan vihapuhetta. Ja kun se vihapuhe on määritelty tietyillä termeillä ja sitä on määrittelemässä tietynlaiset henkilöt, Helsingin poliisissa Pekka Hätönen, joka on siis entinen vihreiden politiikko ja joka on erityisesti kunnostautunut juuri kansallismielisten ja vainoamisessa, niin on tämän yksikön päällikkö tietääkseni, koska hän on käytännössä kaikkien PK-seudun henkilöiden niin kuin tällaisessa rikostutkinnassa johtajana. Siellä on noin 10, niin kuin sanoin, noin 10 poliisia tällä hetkellä, ja he toimivat yhdessä Raija Toivaisen kanssa. Ja menee oikeastaan aina näin, että Hätönen on tutkinnan johtaja, ja sitten se annetaan jollekin tutkijalle, joka sitten kuulustelee, ja Toiviainen sitten nostaa sen syytteen. Aivan käsittämätön asia, kun mietitään, että ei tässä ole pitkäänkään aikaa, kun mediassa oli juttua, että siellä on noin 2000 lapsiin kohdistunutta seksuaalista ahdistelua pöydällä, poliisin pöydällä, kun he eivät pysty tutkimaan näitä.
heillä on resursseja tutkia, mutta vihapuheesta heillä on resursseja tutkia. Vihapuhe, joka on kuitenkin niin kuin uhriton rikos. Ei siellä ole ketään, ei ketään ihminen siitä satuta itsensä eikä loukkaa. Voi ehkä jonkun tunteita loukata, mutta pääasiassahan siinä loukataan vain vihervasemmiston tunteita, jos he eivät tykkää mistä asiasta, mutta he loukkautuvat ammatikseen oikeastaan kaikista asiasta. Ja sitten taas toisaalta nämä lapsen kohdistavat seksuaalirikokset, niissä on uhri, mutta ei niitä pystytä hoitamaan, kun ei ole resursseja. Mutta sitten tällainen vihapuheyksikkö kuitenkin, siihen on varaa poliisilla. Sitten itse asiassa voisin puhua pikkasen myös tuosta poliisin toiminnasta kentällä tällä hetkellä. Että se on myös, nämä liittyy oikeastaan aika lailla samaan pakettiin tähän vihapuheen kanssa ja sen, ja maalittamisen kriminalisoinnin kanssa. Eli mä oon itse kuitenkin ollut tuossa katutason toiminnassa jonkun verran mielenosoituksissa ja tällaisissa ja nähnyt sitä, miten poliisi käyttäytyy siellä. Ja se on täysin absurdi tilanne tällä hetkellä. Siellä meillä on joukko esimerkiksi PKK-järjestön kannattajia, jotka lähestulkoon joka ainut kerta, kun he järjestävät mielenosoituksen Helsingissä, niin siinä tapahtuu jotain väkivaltaa. Ja yhdessä tapauksessa jopa tapon yritys tapahtui, oliko se vuonna 2016. Poliisi on ottanut hyvin pehmeän linjan heitä kohtaan. Siis ajatellaan, että mistä kulttuurista nämä ihmiset tulevat, niin itse asiassa he tulevat sellaisesta kulttuurista, että viranomaisten poliisin pitää olla kovia. Ja jos siellä joku käy poliisin päälle, siellä he kukaan oikeastaan ehdä maassansa edän alueelta, mistä he ovat tulleet. Kukaan ei uskalta siellä edes poliisin kimppuun käydä. Sen sijaan täällä he uskaltavat, kun he tietävät, että poliisi ei tee heille yhtään mitään. Siellä poliisi ottaa sen kunnioituksen, se ottaa voimalla sen kunnioituksen, ja ne osaa käyttäytyä siellä sen mukaista. Nyt sitten taas, kun meillä on näitä isänmaallisten järjestäviä, kansallismielisten järjestämiä tapahtumia ollut Helsingissä, niin aivan järjetöntä. Poliisi ei joko tule paikalle, tai jos tulee paikalle, se tulee alimiehitettynä tilanteessa, jossa vaikka meidän kimppuumme käydään. Tai sitten, jos on joku tilanne, että poliisi haluaa tyhjentää, ja sanovat, että tämä alue nyt pitää tyhjentää tietty kellon aikaa mennessä, niin he saapuvat paikalle 13 Maijalla ja parilla dronella ja täysissä mellakkavarusteissa. Siellä on 15 ihmistä, jotka eivät koskaan ole tehneet mitään väkivaltaista poliisia vastaan tai ketään muutakaan oikeastaan. Eli tämä on mennyt ihan, mä näkisin, että tässä tilanteessa on kyse siitä, että poliisi pyrkii tällaisella ylimitoitetulla toimilla suomalaisia kohtaan, niin se pyrkii kahteen asiaan. Yksi on se, että se pyrkii pelottelemaan näitä ihmisiä, mikä ei tietenkään onnistu, koska suurin osa näistä ihmisistä on niin paljon elämää nähneitä ja kokeneita, että ei tollainen asia, sillä ei ole mitään vaikutusta. Mutta ehkä se tärkein asia, mitä sillä pystytään tai pyritään saamaan aikaiseksi, on se, että yritetään näyttää ulkopuolisille, että tässä olisi joku vaarallinenkin taho kyseessä, kun näin kovilla toimilla näitä ihmisiä sitten kohdellaan. Eipä mulla tästä sananvapausasiasta oikeastaan nyt sen enempää ole sanottavana, että seuraava aihe on sitten Pekka Haavisto ja mä voisin käydä hakemaan vähän juotavaa, että pienen parin minuutin breikin, jos pitää tässä näin. Sopiko? Joo, no jatketaan nyt vaikka sitä Pekka Haavistosta nyt sitten saman tien. Mulla on nyt enempää sitten mennyt tässä aikaa. Tämä Pekka Haavisto on nyt ihan jopa tänäänkin taas ollut uudestaan otsikoissa, eli tämä Beirutin tapaus, missä räjähti tämä pommi, niin Pekka Haavisto oli sitten tosissaan, taisi olla ensimmäisenä kaikista maiden niin ulkoministereinä niin tarjoamassa jo käytännössä siis rahatukkua näille ihmisille ja heidän onnettomuudesta aiheutuneille kuluille. Pekka Haavisto on ollut aikamoinen katastrofi Suomessa ja suomalaisille jo ihan alusta lähtien, että hän on keplutellut, hän on vihreän liikkeen perustaja jäseniä ja samalla myös vihreän puolueen perustaja jäseniä. Hänellä on tässä tällainen lähes Jumalan kaltainen asema omassa puolueessaan. Siellä puolue on aika täynnä nuorehkoja naisia ja miehenoloisia miehiä. Ja hän on sitten tällainen setämies siellä ja oikeastaan isä aurinkoinen omassa puolueessaan. Ja hän ei käytännössä voi tehdä yhtään mitään väärin tällä hetkellä. Että vaikka mitä ihmiset kuulisivat, niin ei sillä ole mitään väliä. Pekka voi syyllistyä vaikka seksuaaliseen ahdisteluun tai Pekka voi tehdä
jotain lain vastaista ministerinä, ei sillä ole mitään merkitystä, hän on siinä puolueessaan Jumalan asemassa, varmasti hyvin pitkälle siitä johtuen, että hän on hänen iästänsä johtuen ja se asema, mikä hänellä on siinä puolueessa ollut alusta lähtien. Pekkahan on ylioppilas ja Mikko Pauni on aika hyvin kirjoittanut ja selvittänyt Haaviston asioita ja esimerkiksi niitä, sen hän selvitti, että Haavisto on saanut tällaisia työtehtäviä, joita hänen ei olisi koskaan pitänyt hänen koulutuksellaan saada. Eli Erkki Teret Tuomisto järkkäsi Haavistolle tällaisen hyvin rahakkaan tehtävän. Ja tämä ei ole itse asiassa ensimmäinen kerta, kun SDP ja Pekka Haavisto luo kättä päälle. Eli heillä on hyvin pitkä yhteinen taival. Haavistohan oli jo Paavo Lipposen hallituksessa ympäristöministerinä, ja hän viihtyi hyvin paljon Pietarissa silloin. Pietarissa silloin oli myös Paavo Lipposen veli Osmo Lipponen suurlähetystössä suurlähettiläänä, ja puheen mukaan siellä tapahtuu aika paljon kaikenlaista hämärää. Nämä projektit, mitä Pekka sitten sai järjestettyä tänne Pietariin, niin oli aikamoisia kämmejä, ja siellä tosissaan suomalaisten veronmaksajien rahoja niin siirrettiin pietarilaiselle hämärän bisnesmiehille hyvin paljon siitä lähtien niin oikeastaan demareilla on ollut tällainen läheinen suhde Haaviston kanssa ja toisten päin, ja Haavistohan itse oli jo juhlinut ulkoministerin paikkaa ennen kuin edelliset nämä tällä 2019 eduskuntavaalit käytiin. Eli siinä todennäköisesti mentiin kalluppien mukaan ja demarit olivat silloin ykkösenä ja näyttivät aika varmasti, että he voittavat vaalit. Ja Haavisto järjesti tällaisen juhlan luottotoimittajiensa kanssa, jossa hän juhli jo tulevaa ulkoministerin paikkaa. Eli jonkunnäköinen yhteistyö Haavistolla ja demareilla on. Ei Haavisto olisi muuten sitä voinut tietää, että hän saa ulkoministerin paikan, koska hänellä olisi ollut jonkunnäköistä sisäpiirin tietoja jo demareiden kautta. Mä luulen, että Haavisto tietää aika paljon demareiden jutuista Pietarin ajaltansa, ja samoin demarit tietää aika paljon Haavistosta, niin siinä on niin sanottu kauhun tasapaino. Molemmat tietää riittävästi toista. Se on hyvä demareille ottaa sellainen luottohenkilö ulkoministeriksi, josta he tietävät riittävästi asioita, että tämä henkilö tietää meistä, mutta me tiedetään yhtä lailla hänestä myös. Niin se on heidän hyppysissään niin sanotusti tällainen henkilö niin kuin toistakin päin. Ja nyt sitten tietenkin Haavisto on kämmännyt viime aikoina näillä Al-Holi-leirin tapauksella. Sähän on tutkinnassa ja syytteessä näistä asioista. Kuka se siellä sitten onkaan valiokunnan puheenjohtajana kuin demari Johanna Ojala-Niemelä, joka kielsi kertomasta näistä syytteistä siltä osin, että mitkä nämä syytteet ovat, mistä Haavistoa syytetään. Eduskunnan perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja on tämä Johanna Ojala-Niemelä. Mun on vaikea uskoa, että Haavisto tästä oikeasti koskaan mitään tuomiota saa. Hänellä on hyvin todennäköisesti eliitin tuki ollut jo pitkään. Se yllättää ihan mediatasolla. Hänen yksityiselämästään ei ole paljon kerrottu. Ja tiettyjä ilmiselviä asioita hänen toiminnastaan on vaan hiljennetty, ja jos niistä on kerrottu, niin niitä ei ole sitten kuitenkaan loppujen lopuksi julkaistu. Eli sieltä on tullut jotain käskyjä kieltää kertomasta Pekka Haavistosta tietynlaisia asioita. Hän on puhunut julkisuudessa hyvin usein itsensä pussiin monilta osin hänen nykyisen puolisonsa tapaamisesta. Hän on kaikenlaisia asioita kämmännyt. Käsittämätön asia tällä hetkellä juuri nimenomaan on tämä, että ministeri on, joka on todella harvinaista Suomessa, että ministeriä epäillään jostain rikoksesta. Mediakaan ei ole luonut mitään painetta häntä. Ei mitään. Nämä asiat on tosissaan kerrottu, mutta varsinaista painetta ei ole luotu häntä kohtaan. Ja mediahalla on hyvin vahva rooli näissä asioissa. Jos he loisivat painetta hallitusta kohtaan tällä hetkellä, niin todennäköisesti Haavisto erotettaisiin. Mutta sitä se eteen. Se kertoo kyllä näistä asioista, mitä on tutkinnassa ja näin, mutta se ei oikeasti luo painetta Haavistoa kohtaan.
Ja jokainen meistä varmaan muistaa mitä tapahtui esimerkiksi Ilkka Kanervan tapauksessa. Se oli täysin harmiton asia. Valtava median paine ja sama Anneli Jäätteenmäen tapauksessa. Tällaista ei kuitenkaan tapahdu Haaviston tapauksessa. Minkä takia? No sitä voi jokainen ihminen miettiä, että minkä takia Haavisto on näin suuressa suojeluksessa tällä hetkellä. Kun sanoin tuossa noin, että nyt on tämä Al-Holin tilanne päällä, niin on hyvin, Haavisto todella yritti siis saada näitä jihadisteja Suomeen. Mä luulen, että aika moni ihminen, joka äänesti edellisessä vaaleissa, ei varmaan halunnut sellaista hallitusta, joka ihan tieten tahtoen pyrkii saamaan jihadisteja Suomeen. Ihmisiä, jotka siis ovat lähteneet perustamaan sellaista valtiota, sellaista aluetta, joka toimisi islamilaisen, fundamentaalisen islamin periaatteella, joka tarkoittaa sitä, että siellä on esimerkiksi orjuus sallittua, väärän uskosten tappaminen on sallittua, ja nämä ihmiset lähtevät rakentamaan tällaista valtiota, ja nyt he haluavat sitten takaisin, ja tällaiset ihmiset, jotka eivät varmasti luovu omasta periaatteestaan ja uskostaan tullessaan tänne Suomeen. Liittyen tähän Haaviston toimiin Pietarissa, niin oli myös hyvin todennäköistä, että hänestä on hyvin arkaluontoista materiaalia Venäjän tiedustelupalvelulla käsissään. Tähän oli hyvin yleinen toimi silloisessa Venäjässä ja Neuvostoliitossa, eli maassa käymässä olevat politiikkoja, niin ei siellä ollut paljon hotellihuoneita kuin yksi hotelli, mihin he laitettiin, vaan heidät laitettiin, ja ne oli jokaisessa oli kamera ja mikki. Toki niitä sitten käytettiin esimerkiksi tällä tavalla, että jos oli joku homoseksuaali, niin hän saatettiin sitten kuvata ja kiristää sillä, että hän oli homoseksuaali, mutta sehän ei ole Haavisto-tapauksessa mahdollista, koska hän on joka tapauksessa on hyvin avoin ollut hänen seksuaalista suuntautumisesta jo pitkään. Häntä ei voi sillä kiristää, mutta se kuitenkin tiedetään, että näitä poikia, mitä Haaviston liepeillä pyöriä ja hyvin todennäköisesti hän heidän kanssaan vietti aikaansa, niin ne olivat hyvin nuoria. Ja voi olla kuitenkin, että hän on jossain määrin joutunut tällaisen kiristyksen kohteeksi. Nyt on todella sitten Haavisto on hetki sitten käynyt Irakissa ja tapasi siellä juuri sitten sattumoisin kurdijohtoa. Ja Haavisto sanoi, että tällä matkalla hänen tarkoituksensa on tai Suomen tarkoitus on tukea Irakin kehitystä, ihmisoikeuskehitystä, joka tietenkin tarkoittaa sitä, että me taas syötämme rahaa valtiolle, joka on yksi ehkä maailman rikkaimmista maista, jos katsotaan sen luonnonvarojen. Valtio, joka on Suomessa taas ei ole lähelläkään rikkain, niin me nyt sitten lähdetään taas tukemaan meidän verorahoillamme Irakin demokraattista kehitystä ja ihmisoikeuskehitystä. Koska näitä ISIS-jihadisteja on sitten siellä itse niin sanotusti mukaan omipäin päässyt sitten tulemaan Suomeen, niin kyllähän on ollut itsekin tietoinen niistä, hän on aina sitten paljastanut, että nämä ihmiset on tullut, hän on tiennyt, että he ovat olleet matkalla, mutta hän ei ole voinut kertoa siitä heidän turvallisuuden vuoksi. Haavisto ei välttämättä ole niin tyhmä, että hän lähtisi itse niitä junnaamaan, mutta hän on hyvin taitava siinä, että hän pyrkii painostamaan muita virkamiehiä toimimaan jollain tietyllä tavalla, jonka vuoksi hän juuri nimenomaan tällä hetkellä on rikoksesta epäiltynä. Katsotaan, mihin se menee. Toivottavasti nyt hänestä ei sitten presidentti ainakaan tule, että ei mun mielestä tällaista ihmistä voi päästä presidentiksi, ei millään tavalla. Toisaalta tähän presidentin toimekaan nyt ei tällä hetkellä valtuudet ole kovinkaan suuret, mutta siitä huolimatta emme voida suomalaiset niin palkita ihmistä näiden kaikkien jälkeen sillä, että hänestä tulee sitten vielä presidentti. Tässä oli tämä mun osuus nyt tällä kertaa. Kiitos vaan kaikille, ketkä jaksoitte katsoa, ja tähän ilmeisesti nyt on sitten tarkoitus jotain kysymyksiä tulla.